All right, tuollaista juttua oli. Ja nyt kun puhutaan näistä, on puhuttu vähän rinnakkaistodista uusista lajeista, niin mennään menneisiin elämiin. Nimittäin mulla on yksi vahva trauma, mikä on vaikuttanut mun koko elämässä. Entiseen elämään liittyvä trauma. Ja se on jonkin verran vaikuttaa siihen, millaista palautetta, jos on joku hieno projekti, iso projekti, niin mulla on ollut todella kova jännitys siitä, että mä pystyn oikein vastaanottaa palautetta. En hyvää, enkä negatiivista, kumpaakaan. Esimerkiksi silloin, kun mä aloin tekemään YouTube-videoita joskus, ja sitten kun jos kaverit vaikka katsoi niitä, niin oli todella akvartioilla läsnä siinä, kun joku katsoo sun videota. Oli todella niin kuin vaikeeta. Ja nyt kun mä aloitin tuota yhtä projektia, mistä mä en ole kertonut, enkä tässäkään vielä kerro, varmaan just näistä syistä myös, niin mä sitä laitoin siihen liittyen yhden jutun eteenpäin yhdelle henkilölle, joka arvostelee näihin liittyviä juttuja, antaa palautetta. Ja sitten kun sillä oli semmoinen striimi, missä kävi näitä läpi, niin mulla oli, mä näin, että okei, nyt siellä on mun juttu tulossa, niin mä en pystynyt katsoa sitä aluksi. Tuli niin vahva tunne. Ja sitten mä en niinku oikein pystynyt samaan kiinni, että mikä se tunne on, mutta nyt mä ymmärrän sen todella vahva kuolemisen tunne, kuolemisen pelko, että nyt mä kuolen. Ja mä kerron kohta, mitä se liittyy entiseen elämiin, mutta se oli todella vahva. Se pelkkä palauttaja vastaanottaminen. Se, että onko se hyvä vai paha, sille väliin. Molemmat aiheutti saman tunteen. Ja sitten mä pakotin itseni katsoa sitä, ja mä tiedostelin sitä vähän myös, että mä oon käynyt tätä traumaa läpi aikaisemminkin. En ole vielä päästänyt purkaa sitä. Mä haluan kertoa tässä, käydä sen trauman purkuprosessia läpi tässä, että mä voin näyttää teille, miten se toimii taas. Mähän tein sen seksuaalitraumapurun muun muassa aikaisemmin. Se ei ole häirinyt mua enää yhtään. Ehkä semisti, en tiedä, hienovaraisesti, mutta pystyn olemaan enemmän läsnä. Niin, ja piti sanoa tuossa alussakin jo, että on hyvin toiminut mun mielestä juomattomuusprojekti, että on yli kuukauden ollut juomatta. Jouluna tosiaan joi viimeksi, eli nyt on yli kuukauden ollut juomatta, niin hienosti mennään siinäkin, niin on pystynyt keskittyä myös näihin prosesseihin. Koska sehän oli, sillä hän on pystynyt peittämään aika paljon sitä omaa pahaoloa. Mikä on sitten huono tapa, koska se ei paranna sitä. Se peittää se hetkeksi ja aiheuttaa keholle damagea. Niin alkoholi ei ole hyvä juttu. Mutta joo, se trauma oli vaikea vastaanottaa ja muutenkin ollut vaikea ostaa. Ja mä tajuin, että se johtuu, tähän tulee se todella kova paine. Fyysisesti se näin todella menee kasaan, tiiäksä. Tuntee itsensä todella pieneksi. Tietyllä tavalla se on sitä pienuuden tunnetta. Sitä, että sä et voi tehdä mitään, sä et voi niinku, sä oot niinku pieni. Sä oot pieni. Sä oot joku päättää sun kohtalosta kuoleman pelkoon. Mutta se mihin se liittyy. Ja sitten tähän liittyy myös se, että mulla on niinku, no voin näyttää teille, tuolta nyt näkyy hiukan vaatekasaa ja sitten tuolla jotain laatikoita takana, mutta lattiolla pyörii nyt tämmöisiä pölypalleroita ja muita. Se johtuu siitä, mikä on ihan lapsesta asti ollut mulla, mikä liittyy tähän samaan traumaan, käydään sitä kohta, mikä se trauma on, mikä se entinen elämä on, niin siivous ei onnistu. Tiskaus ei onnistu. Pyykinpesu ei vaan vittu onnistu. Kyllä mä sitä teen, silloin kun on ihan pakko, niin siitä kahden viikon jälkeen jäljessä. Että mä oon todella masentunut, kun sitä on pakko ruveta tekemään. Menen semmoisen kuoreen. Eli toi siivouskin, toi imurointi. Jotkut imuroi kerran viikossa, jotkut kerran kahdessa viikossa tälleen. Mulla on se, että mä imuroin silloin, kun mä rupean itteni vituttaa. Niin siitä 2 viikkoa eteenpäin. Eli tai jos joku ihminen on tulossa tänne, ketä mä oikeasti haluan nähdä, sitten mä imuroin. Eli se on yksi vaikuttava tekijä, että mä haluan, että mun kämppä on sekaan, niin silloin kun tänne muita ihmisiä tulee.
mutta itseäni varten niin harvoin, eli ehkä koska mä oon viimeksi imurannut varmaan ehkä pari kukat sitten, en ole laskenut. Mutta silleen, että se on jossain vaiheessa ruvennut häiritsemään jo kuitenkin, että siellä näkyy niitä pölypalleroita ja muita. Ja ei se haittaa, jos vähän on pölypalleroita, että niitä voi sitten vetää jonnekin tiedätkö, kaapia alle tälleen, mutta sitten kun niitä rupeaa olla enemmän, niin se häiritsee. Ja sitten nyt on varmaan 2 viikkoa, kun se rupesi häiritsemään. Mä siirrän sitä, siirrän sitä siivomista. Siinä ei ole se, että enkä mä pysty sitä fyysisesti tekemään. Ja mä loogisesti tiedän, mä voin tehdä sen. Ja mä fyysisesti pystyn siihen. Se ei ole mitenkään, että mä olisin heikko, että mä en jaksaisi niin kuin fyysisesti siitä. Mutta siinä on henkinen juttu. Siinä on henkinen todella iso lukko. Ja sitä mä oon tässä koittanut selittää, että mikä se on. Siihen liittyy tunteita. Ja mä tiedän ne tunteet. Ja mä tiedän sen elämän. Sama on tiskaus. Tiskaa, missä mä sitten tiskaan sen, mitä mä tarvitsen. Mulla on tuolla niin kuin kahdet. Nyt ei ole. Yksi teekuppi on puhtaana. Vesilase ei ole. Mä juon yleensä samasta aika kauan, sitten mä putsaan sen, kun rupeaa häiritsee. Ja jos mä tarvitsen jotain ruokaa varten, niin sitten mä pesen sit sitä ennen. Mutta sen mä aina tehnyt, että mulla ei tuolla mitkään ruuat kyllä haise. Että mä huuhtelen ne hyvin ja mä menen silleen, mutta mä niin kuin loppuun asti hoidat sinne jää sinne pino, missä on sitten, niin kuin, ei ole ruokaa sitä, että se haisisi, mutta sillä, että se pitäisi kuitenkin loppuun asti hoitaa, mutta en ole pystynyt. Ja pyykissä on sama, että se menee sitten kauan, että mulla on aika paljon vaatteita, niin ne kestää kyllä sitten niin kuin kuukauden tai jotain. Ja sitten kun ne loppuu, niin sitten menee viikko. Tai mä jotain viimeistä paitaa sitten säästelen siellä ja sitten se kun yksi on himassa, niin ei silloin väliä, jos sitten vaikka 5 päivää haisee joltain niin kuin sama paita päällä tai jotain. Niin se ei itseään haittaa sinänsä. Mutta sitten sit käy suikussa ja sitten ehkä niin kuin 5 päivän päästä vaihtaa sen viimeisen ja muuta. Ja sitten kun se pyykkiaika on tullut, mä oon varannut sen pyykkivuoron, sitten tulee masennus, ei pysty menemään, nukkuu sen ohi ja muuta. Eli tämmöistä on ollut. Mennään siihen, että missä johtuu. Se ei ole niin kuin laiskuttajan jaksamutta. Tai on, sehän on juuri sitä. Mutta se, että mistä se laiskuus johtuu. Ei se ole silleen, että okei, mä en vaan tee sitä, kun mun ei tarvitse tehdä, että mun on kivempi olla kännykällä tai muuta. Se ei ole se juttu. Mulla olisi aikaa hyvin tehdä se. Mulla olisi fyysisesti energiaa tehdä se, mutta henkisesti ei. Siinä on henkinen lukko. Eli se on se, siinä on ihan psykologinen termi myös. Voidaan puhua myös psyykkisestä sairaudesta. Eli se ei ole mikään sanoa, että se vaan on, että kaikilla on joku syysä, jos ei pysty tekemään sitä, ei vaan pysty tekemään, että pitää ymmärtää sitä. Nyt en muista sitä, se oli joku koolla alkava muistaakseni. No, mutta se kyllä löytyy googlettamalla, jos näitä oireita hakee. No, kuitenkin mennään siihen, että mikä se on, mistä tulee. Eli nämä pystyy hoitamaan kyllä. Mä oon hoitanut mun seksuaalitrauman aika hyvin muun muassa pois jo. Niin en oikein muista, mikä se oli enää, koska tästä huomaa, että se on puhdistunut. Ja että mutta mulla on tietynlaisia, mulla on kyllä vielä semmoista jännitystä on jonkin verran, tai välillä. Siihen on joku pelko vielä, että pelkään, että ilmaisen itseäni väärin. Välillä ilmaisen itseäni väärin juuri niin kuin väärässä hetkessä, just silloin kun ei pitäisi. Eli ajallisesti ilmaisussa on, mä en oikein välillä ymmärrä sitä, että mikä olisi oikea hetki. Eli saatan päräyttää just väärällä hetkellä esimerkiksi. Niin asioita seksuaalisuuteen liittyen, sitä pitäisi vielä purkaa, mutta sekin varmaan liittyy myös tähän traumaan. Koska tässä on tapahtunut, mennään nyt siihen, eli yksi päivä olin tuossa siivomassa, tai niin kuin semmoista välisiivomista, kun en pystynyt siivomaan, niin matosta sitten otin semmoisia pieniä nukkia pois ja halusin, että se on kliini. Niin se oli silloin, kun mä olin siivonut kuitenkin jossain vaiheessa, niin sen jälkeen mä menin semmoisen, niin kuin halusin pitää sitä puhtaana. Niin mä otin niitä pieniä nukkia aina sitten tuosta matosta pois ja heti niitä sohvaalle sitten, että se pysyisi mahdollisimman kauan siistiä, että tätä lähtee kunnon siivomaan. Ja kun mä olin siellä, niin mulla tuli vahva visio siitä, että mä oon aikaisemminkin ollut täällä entiselämässä. Käsin ottanut jotain pois, niin kuin kerännyt pikkusia, todella perfektionismia siitä, että on niin kuin
matto on niin kuin, se näyttää puhtaalta, mutta kyllä kun sä etsit, niin sä löydät sieltä pieni juttuja. Visio siitä, että mä oon, tai jotain keskiaikaa, 1800-luku, mitä onkaan, mä en tiedä mitä on keskiaika, tarkoittaako keskiaika, 1000-luku, 1500-luku, 1800-luku, mikä se on. En tiedä, mutta on semmoista aikaa, että asuttiin linnassa jossain kartanossa tämmöisissä meiningeissä ja oli niin kuin näitä. Olen siellä ollut siivoja, olen tehnyt tätä samaa hommaa, olen siellä tarkasti nyppinyt. Ja mun äiti, itse asiassa mä oon käynyt tätä jo läpi silmät kiinni sillä tavalla, että mä oon mennyt siihen ja käynyt läpi niitä juttuja. Niin mä sulen silmät, mä samalla kerron. Mä oon niinku nuorena tyttönä, mut on passitettu sinne kartanoon. Se on jonkinlainen sellainen pieni linna ehkä. Se ei ole mikään kauhean iso, mutta se on sellainen niinku... Se on ehkä kuitenkin linnaa, kivimateriaali siinä on kuitenkin. Että ehkä, no jonkinlainen linnan kartanon välimuoto ei tarvitse jäädä yksityiskohtiin. Ja siinä tulee joku ämmällä, joku Montreal, joku tämmönen. En tiedä, se liittyy jotenkin siihen. Mä en tiedä, onko se aluetta, onko se paikan nimi, onko se linnan nimi, onko se suku, missä mä oon töissä tai jotain, mutta se on yksinäinen mies, mikä asuu siellä, mikä omistaa sen. Mä olen nainen, mä oon siivojana siellä, mun äiti on passittanut mun nuorena sinne töihin, mä käytännössä asun siellä myös. Eli mä oon ilmeisesti köyhmästä perheestä ollut ja äiti on saanut sitten hyvät rahat ja luullut ehkä tekevänsä hyvää, että se on passittanut mut sinne, että mä saisin jonkinlaisen elämän paremmin sitten. Ei tarvitsisi olla mikään piika sitten. Mutta siivoajaksi on jouduttu sitten hienompiin piireihin. Ja valitettavasti tämä mies, joka omistaa sen linnan, on vanhempi herrasmies, pukeutuu hienosti ja muuta, mutta on psykopatti, väkivaltainen. Mun tehtävä on siellä, tähän liittyy jotain muutakin, mutta tässä on väkivaltaa. Tähän liittyy muutakin kuin väkivaltaa, ilmeisesti pahempaa, mutta tässä on se, että mut on laitettu siivoamaan todella pikkutarkasti. Mua on aina arvosteltu todella paljon. Pienistäkin virheistä. Että eikö sä ymmärrä, on hakattu huonoon kuntoon. Välillä enemmän, välillä vähemmän, mutta se on ollut todella väkivaltaista, sairasta se väkivalta. Jos mä oon tehnyt huonosti, mutta on hakattu henkihäveriin. Jos mä oon tehnyt hyvin, mulla on annettu palkinto. Se, mikä tämä omistaja on pitänyt palkintona. Sitten kun mä oon siivonut hyvin, niin mut on pakotettu oksentamaan, laitettu sormet mun kurkkuun. Pakotettu oksentaa ja sitten siivon ne oksetukset. Se on ollut mun palkinto. Ja mä oon jollain tavalla nauttinut sitä. Mä en oo kertonut sitä, enkä oo halunnut hyväksyä itselleen, mutta mä oon nauttinut sitä oksentamista, mikä on sairasta myös. Mutta se on ihmisen puhdistusreaktio myös, joten se on fyysinen fiilis, että se parantaa niitä fiiliksiä myös vähän. Ja sit mut on laitettu siivoa se oksennus sen jälkeen, että se on ollut niinku se palkinto, että mä mut pakotetaan oksentaa ja sit mä siivon sen oksennus. Se on niinku pieni, mitä on tapahtunut. Niinku on ollut jotain päiviä, kun ei ole hakattu, kun se on ollut muuta tekemistä sillä tyypillä tai muuta, mutta tai on ollut päiviä, kun ei ole tarvinnut siivota ja mä oon aina pelännyt sitä, että tulee ne päivät, täytyy siivota, täytyy tehdä jotain niitä töitä, koska silloin alkaa se juttu.
Ja mä oon selvitellyt tätä, se liittyy tämmönen psykopaatti, ei se vaan synny psykopaatiksi, vaan se liittyy hänen äitinsä. Tätä on käyty läpi myös. Eli se on hänen sukukarmansa tai sukuongelmansa. Tai hän sitten siirtää niin kuin minuun silloin, kun mä oon ollut se siivoinainen. Ja sitten siinä on se on niin kuin fiilis, että siellä liittyisi. Aivan, nyt mä ymmärrän. Se, että jos on ollut vähänkään. Tää on sairasta. Jos on ollut vähänkään niin kuin muuta kuin shokissa naama näkkärillä, jos vähänkin hymyillyt. Niin se on otettu heti merkkinä siitä, että sit raiskataan. Tulee sairasta. Ja sen takia mun välillä on ollut vaikea ilmaista tässä elämässä itseäni, että niin kuin väärissä hetkissä sanoo vääriä asioita, koska se on. Koska oikeassa hetkissä, tai niin kuin silloin kun on vaikea olla niin kuin tietoisesti flirttailla. En muista koskaan olisin tietoisesti flirttailu tai ainakaan nauttinut. Mä ehkä joskus koittanut, mutta sitten se on todella niin kuin. Ei, en ole tehnyt. Tai ilmaista omaa seksuaalisuuttaan, niin kuin, että hei, tällä niin kuin normisti. Kännissä on sitten vaan jotain, että hei, kivat tiissit tälleen, ja just väärällä tavalla väärissä paikkoja, jääks tälleen, niin on sitten saanut sen damage. Eli se, semmoista niinku tunnelukkoa on ollut siinä. Ja se on sitä, se on. Mut se on sitä, minkä kanssa mä oon paininut, mitä mä oon niinku ollut elämässäni, että niinku. Niin, siellä on vielä sitä. Mutta se on hienoa, että nämä on nyt viimeisiä rippejä, mitä puretaan, koska se seksuaalitrauma mä oon käynyt läpi ja se on liittynyt sitten. Sitten siellä on se vampyyrielämä, missä on ollut kanssa niin kuin karmallisesti, on tässä elämässä tietyllä tavalla karmallisesti käynyt, on päättänyt. Karma ei ole sellainen, että se vaan tulisi, vaan se niin kuin on päättänyt nähdä eri näkökulmasta asiaa myös. Eli puhutaan vampyyrielämästä, missä on porukka aloitettu teurastamaan veren takia. Ja se vampyyrilordi on sitten hoitanut sitä. Ja mä oon sitten estänyt sen, että se vampyyrilordi ei hoida sitä hommaa. Liittyy johonkin rinnakkaistodellisuuteen tämmöiseen, missä mä oon niin kuin NS-puolijumala, on laittanut sen loitsut, että se voi tehdä sitä. Sitten mä oon vienyt sen naisystävän vielä, rakastunut siihen, se on rakastunut muuhun. Ja tälleen, niin se vampyyrilordi on sitten laittanut mun loitsut, ja mä oon tehnyt ne toimi. Ja sitten ne on vaikuttanut tuleviin elämiin. Eli mä oon nähnyt toista näkökulmasta sen, ja mä ymmärrän myös sen, että vaikka onkin sairasta tappaa ihmisiä, mutta se, että mekin syödään eläimiä, jotkut syö lihaa, se on sairasta. Me saadaan toisen kuolemasta ja kärsimyksestä, se on meidän energiatyötä tavalla. Meillä on se sairas puoli myös. Ja vampyyrillä se näkyy vaan, se on näkyvämmin ja se on oman lajin kohdistuvaa. Ja siinä on sitä tarkoituksellista kiduttamista. Ja, eli, mutta se on hänen energiansa ollut se veri ja ihmislihan syöminen. Ja silloin kun häneltä on se katkaistu, niin hän on ollut todella huonoissa fiiliksissä. Ja sitten kun mä oon vienyt vielä hänen tytöystävänsä laittanut sen loitsun, että hän on käytännössä joutuu vaan kokea ja näkee kaiken, niin se on ollut tuskaa. Niin mä oon sitten tässä elämässä myös sitten ollut sitä, että on niinku ollut naisten kanssa vähän huonoja juttuja, on joutunut kokemaan ja kohtaamaan tässä elämässä sen vampyyrinaisen myös, jolle sit on, jonka kanssa sit on semmoista yhtenäistä traumaa luotu sit myös. Tai niinku näitä, olen tehnyt väärin ja tyhmästi toiminut siinä tilanteessa, ja siinä tilanteessa mä koin, että on semmoinen musta energia läsnä. Ja olin käännissä ja tällainen, tein väärin ja ihan siis yhdestä
yhdessä tehtiin asioita, mutta tein väärällä tavalla ja en kunnioittanut hänen fiiliksiä ja on sitä oppinut onneksi ja on todella kiitollinen myös siitä, että on oppinut, on herkempiä naisia myös olemassa. Että aina ei kun tarvitse rynkyttää niin kuin sillä nuorempana niin kuin täysillä meininkiä. Varsinkin jos on herkkä tapaus, niin ei kuulu toimia näin. Tämä oli yksi juttu, mutta se on niin kuin aika hyvin, sitä on purettu, sen kanssa mä oon työskennellyt kauan ja sitä on niin kuin, mutta sitten mä en muista, onko siihenkään tehnyt traumapurkku, mutta kun siinä ei ole sitä traumaa sinänsä siinä vampyyrielämässä, vaan se on niin kuin karmainen juttu, minkä mä oon ottanut tänne valita nähdä sitä, että jonkin verran millaista hänellä sitten on ollut siellä se, että kun vaikka hän teki väärin, mä estin häntä tekemästä väärin, niin se oli väärin häntä kohtaan myös, mikä on sairastunut, todella sairastunut. Koska sehän on sairaampaa se, että se tappaa paljon, kun tämä on tämmöistä. Mutta joo, mutta me ollaan kaikki. Mä oon ollut myös se vampyyrilordi. Että laajemmassa mittakuvassa, jos mä katson lineaaristi, mä näen, että okei, mä olin se puolimalla. Mutta sitten jos me katsotaan lähteestä, niin me ollaan kaikki on kaikki. Kaikki on ollut minä on ollut kaikkien edespäin. Toi on se laipi perspektiivi. Jos mä katson mun sieluydintä tai jotain, niin sit se on niinku eri taas. Näillä mennään. Mä oon katon asialaisesta perspektiivistä myös. Mutta tää elämä siellä liinassa tai kartanossa, niin se mun pitäisi nyt purkaa. Ja mä oon osittain käynyt, mutta mä käyn sen uudestaan nyt sille tällä tavalla. Eli mullahan on se traumapurkuvideo siinä, missä mä kerron siitä seksuaalisesta trauman purkamista, mutta käydään se prosessi uudestaan läpi. Eli siinä on 4 kohtaa, jonka tuossa videon tiedoissa. Eli tunnustelu- ja tiedostamisvaihe, eli se trauma pitää tiedostaa. Traumat on monesti semmoiset, että niitä ei tiedosteta. Sä tiedät, että joku asia vaikuttaa sun elämään todella paljon. Että se on... Mutta että joo, mä ei vaan tule siivottua, kun se on henkisesti niin vaikeaa. Mutta jos ei mieti, missä se johtuu, niin tiedät, että se on trauma. Mutta se on niin kuin... Katson, että vielä ottaa. Joo, se on olemassa ja se on niin kuin se henkinen tunne. Mutta sitten kun se henkisen tunteeseen menee ja antaa sen olla ja hyväksyy sen, niin se on eka. Pitää tuntea se. Pitää vaan tuntea se, mikä tämä on, mistä tämä johtuu. Eli tunnustelu ja tiedostaminen. Trauma tulee tietoisuuteen. Eli mulla on tämmöinen fiilissä. Tässä niin kuin paineen tunne, semmoinen, mikä vetää kasaan ja estää, ettei pysty siivoa. Ja sitten tulee se mieleen, että okei, mä teen sen myöhemmin. Sitten mä siirrän ajatuksen aina. Sitten se aina toistuu se, mä aina siirrän sitä. Koska mun on henkisesti helpompi olla sitten tekemässä jotain muuta. Mikä se tunne on tässä? Mikä se tunne on? Se on niinku se on pienoinen tunne. Että mä en vaan pysty. Ei halua tehdä sitä, koska se hetki, kun pitäisi tehdä sen, niin se on kaikista kamalin. Tekee se hyvin tai huonosti, niin se on väärin. Ja tämän takia on vaikea ottaa myös palautetta omista projekteista, koska sitten hyvin tai huonosti, niin se on hyvä, että ottaa asiaa, mutta osittain vähän huumoriksi myös. Pitää ottaa huumorilla asiaa myös. Niin trauman läpikäynti sellaisena. Mä aika lailla kävin tota läpi, mutta käydään sitä. Okei, mä oon nyt siellä kartanossa tai linnassa. Niin... Tämä on nyt se, mikä missä on suurin kiinni, eli se pahin tilanne. Se, mistä se alkoi, kun mietin sen aika lailla alkoi siitä. Miltä musta tuntuu eka kertaa, kun mä huomasin, että mä oon niinku ns. Ansassa. Mä joudun asuussa ja mä pääsin sieltä pois ja mua hakataan. Ja... Eka kertaa oli varmaan shokki kyllä. Mä itkeen, sitten mä sanoin, että mitä mä oon tehnyt väärin. Että en mä oon tehnyt mitään väärin. Että niinku, et okei, anteeksi, mä siivon nää paremmin.
Sitten nämä niin kuin eri niin kuin... Täällä on niin kuin eri tiiäks, juttuja näissä. Mä näen nyt, että sitä puhdistetaan sitä energiaa. Se eka kerta, kun mä menin sinne sanomaan, että mut hakattiin, mä olin siunannut, mut hakattiin ja mä pyysin anteeksi, mä teen paremmin ja niin edespäin. Mutta sitä puhdistetaan, siinä lähetetään valoa. Eli tää on se vaihe, että mä luon sinne uuden muiston tilanne. Uuden kokemuksen. Eli jos se tunnustellaan, se trauma tiedostetaan, tunnustellaan. Traumat käydään läpi sellaisena, mitä on tapahtunut. Sitten tehdään se uusi ohjelmointi. Ja sitten lopuksi käydään läpi vähän juttuja. Mutta se ohjelmointi voi olla erilainen. Sä voit käydä sillä tavalla, että sä voit käydä vaikka sillä tavalla, että okei, mä pääsen pakoon. Se väistin, juoksin pakoon. Menin kertoa äidillä. Äiti sanoi, että mene nyt sinne. Mä sanoin, että en vittu, mene, mä hakkaan mun äidin. Tällainen. Ja tuossa on se erilaisen tarina, jos ollut, mutta mulla on nyt tämmöinen, tuli vahvasti sana, että siellä nyt sinne tulee semmoista valkoista puhdistavaa energiaa. Se itse tilanne niin kuin poistuu siitä aikajana todellisuudesta, missä mä oon läsnä. Se on jossain rinnakkaassa todellisuudessa olemassa tietysti. Mutta se ei ole enää mun niin kuin tunne kiinnikkeessä. Se ei ole enää mun sielu sopimuksessa. Siellä lähdetään valkoista valoa. Mun on pitänyt ottaa tää sillä tavalla, että mä voisin kertoa tää myös muille. Ja sitten mä oon päättänyt ehkä kokea, että siellä on myös vähän tämmösiä olla vähän sivusta vaikuttaja, niin tää on ollut osa sitä roolia tietyllä tavalla. Sitä, että ennen kuin musta tulee voittaja ja onnistuja, niin sitä enemmän on luuseri. Monilla tasoilla. Ja se on hienoa, koska mä voin näyttää muille luusereille, että nekin voi muuttaa asioita. Ja traumatoiskentely voi aloittaa nopeamminkin, että täytyy ottaa 39-vuotiaaksi. Et mulla on niinku tämmönen matka ollut. Se oli kyllä tuntuu, että se on poistunut minusta nyt. Mutta menen vielä sinne. Siellä on vielä se toinen. Se toisen, missä kaikki alkoi. Sitten siellä on se pahin kohta. Mutta vähän vaikea voi olla vastata. Mä, niinku, mä en vielä edes näe mitään niinku visioita ja muuta. Mulla oli... Nyt jo tuntuu, että se oli todella vahva ja sairas sen jälkeen jotenkin. Voi voi yhtä se, kun mä en osaa kuvata sitä. Pieni osa niinku.
niinku hakkaa motorilla pahasti ja siinä vaiheessa ollut halunnut niinku, että pois sieltä ja kertoo jollekin edespäin, mutta se hakkaa mut niin pahasti ja pakottaa mut. Se hakkaa monipuolista pelkää, että mä kuolen käytännössä. Ja sitten sanoin, että mä en saa kertoa koskaan sitä asiaa eteenpäin. Että mä en saa sanoa koskaan asiaa eteenpäin. Mihinkään mä en saa kertoa siitä, että se että pahan pitää mä... Se estää kaikki kaverit ja tämmöiset. Se asuu lähinnä yksin siellä, niin se on helppo pahan pitää mua. Sen toistuu usein kertoi. Mua kiinnostaa se, miten se loppuu sen, miten mun niinku toi elämäntarina loppuu sit siellä. Näen, että mä oon koittanut paeta ikkunasta. Mut se on niin korkea, että se ei... joku siinä estää siinä. Mä en uskalla, mä en niinku vaan uskalla avata edes niitä ikkunoja, koska se väkivallalla on luotu niin vahva verho se, että mä pelkään, että mut hakataan uudestaan pahemmin. Se tuntuu, että niinku, että... Oikea. Oikein saada kiinni näistä energioista. Se, mitä mun olisi pitänyt sanoa sille, minkä mä sitten tajusin siinä vaiheessa myöhemmin, tai tajusin vasta, että niin kuin tässä elämässä on se, että mitä mä olisin halunnut sanoa hänelle, ja mä haluan nyt sanoa hänelle sen. Todella pahoillani siitä, mitä sun äiti teki sulle, kun sä olit lapsi. Todella pahoillani. Sä oot arvokas ja hyvä ihminen. Sä et on sanonut sitä. Eikä meistä tarvitse kenenkään olla täydellinen. Ja mä en oo sun äiti. Mä näen, kun sitä valosta on. Taas mun kasvot siellä elämässä. Mä hymyilen siellä. Mä oon jossain niityllä. Mä stavaan mun kädet ilmaan. Istun siellä niityllä. Aurinko paistaa. Mä oon sen kukkaseppälle päässä. Mä hymyilen ja nautin sitä auringonvalosta. Ja tuntuu, että on joku kiinnike. Mitä sä oot sieltä linnasta?
Sen mä varmaan olisin ottanut sen linasta tai... Miten se loppuu? Tää niinku... En mä ottanut mitään sen linasta. Mä mietin sitä, että mä olisin... Tää loppuu sillä vaan. Loppuuko tää sillä vaan? Mä oikein saa kiinni, kun siinä on yksi toori, mikä niinku... Se on kertoo. Aika vahvasti, että alaisiko loppuu tähän. Mä en osaa äitis. Et on sanonut sitä pahaa, mitä sulla tapahtuu. Mä en osaa. Tuo nousee ylös jo. Vähän menee sieltä. Tiedä missä avain on. Kyllä hakea se enää. Se toinen vaan itkee siellä. Sano sille vielä, että... Sitten et oikeasti jotain apua. Käyn sieltä ja sanon hyvästi, kun se itkee. Paino sen rinnasta vähän. Se mokaa sen lääntö maassa. Paino hyvästi sen rinnasta. Sano, että se voi päästä irti. Sitten tulee sinne valo, mikä valosta. Ikkunasta tulee myös valo. Se tulee niin kuin nousee siitä istumaan. Ja... Painaa otsa se otsa vasten. Katsoin sitä silmiä ja sanoin, että sus oli, ja sanoin, että sus on... Sus on niinku elämän voimat. Mä näen sen jonkun niinku panterin tai jonkun. Se on kaikki on hyvin ja mä... Kaikki on hyvin. Me nostaa ylös ja alataan. Ja... En mä tiedä, sitä olisi muuttuu nyt rakkaustarinaksi. Aika puhdistavaa kyllä. Vähänkö pelottaa niinku, että... Aika iso anteeksi antaminen. Mut niin parisuhteessa monesti on. Ei kaikki jotkut jatkaa sitä samaa juttu, mutta tässä on nyt käytössä trauma. Trauman juurisyy läpi, että jos teillä on parisuhteessa väkivaltaa, niin... Menkää siihen tunteeseen ekaksi ennen kuin lyötte. Tai jos toinen on semmoinen, että siinä on taipumusta, niin pyytäkää sitä kuuntelemaan sitä tunnetta. Pistäkää se istuu johonkin silmät kiinni. Jos se tilanne eskaloituu, niin sitten kun se on normaalissa tilanteessa, niin pyydä sitä istumaan. Ja sanoo, että nyt mennään siihen tunteeseen, mikä silloin on. Että pystyy sinne sitten selällä maatessa tai rennosti silmät kiinni istuessaan tunnuttelemaan sitä tunnetta ja kuvailee sitä kertoa sitä ja käydä läpi, mistä se johtuu.
Okei, eli tuossa nyt luotiin mäkähtämistä traumaa aika hyvin läpi tuossa, ja mitä siellä tapahtuu, ja uutta ohjelmointia loin tuossa. Ja tässä on tuo lista kanssa, mitä vain tuossa on neljä kohtaa, joo. Mä tunsin, että nyt sitä puhdistettiin, ja tämä prosessi nyt lähtee liikkeelle. Koska mä tarvitsen just sitä, kun nyt se, että se pienuuden tunne on nyt jäänyt taakse. Se on se tarkoitus tässä. Ja se, että mä voin tehdä jotain projektia sillä tavalla, että tarvitsen miettiä yhtään muita. Mä voin nauttia sitä tekemisestä. Ja niin edespäin. Ja sitten tässä rupeaa miettiä, että no, mitä hyötyjä, että tavallaan vielä mieli pitää kiinni sitten menneestä, että mitä hyötyjä on sitten, että ei siivoa paljon. No ei tarvitse siivota paljon, vaan kiva on laiskin. Mutta siis voin siivota omilla aikataululla, mutta se, että se olisi helpompaa sitten kuitenkin, ja se olisi inspiroituneempaa ja mukavampaa se tekeminen, niin se olisi tarkoitus. Ja nyt tulee niitä vanhoja koodauksia vähän, että okei, mitä nyt voisi imuroida, että no, en mä siirrä huomiseen. En mä jaksa siirrä huomiseen. Niin toi on semmoinen luuppi, toi on se ajatusketju, mistä pitäisi päästä eroon. Koska sen miksi muuta tyys siltä huomiseen. Kello on nyt 28 illalla, niin on liian myöhäistä imuroida. Ei ole 10 asti hiljaisuus. Siitä on hyvä, että taidaan imuroida tänään tässä nyt. Joo. Tuntuu semmoista niinku, tai mietin, että liittyykö tähän sit se, miksi on vaikea ottaa muiden mielipiteen ei välillä vastaan loukkaantumista. Tulee semmoisia Facebook-väittelyjä sitten, kun jotkut eri mieltä. Sillä, että ottaa sen todella tunteikkaasti. Täytyisi lähteä puolustelemaan itseään oman näkökulmaa. Niin on, sit on näitä tietysti, kun on poltettu noitana roviolla. Kun on ollut väärää mieltä asioista, niin ehkä se liittyy siihen. Mutta pelko siitä, että olisi väärässä, niin on todella vahvasti pitää puolustaa omaa näkökulmaa. Onko siinäkin sitten kuoleman pelko? Tuntuu, että aika monilla on näitä just, että on entisasemmassa, niin kuin, tai varsinkin näillä, mitkä näissä piirissä on, niin on poltettu tai tapettu jollain tavalla entiselämässä sen takia, että on hukutettu kyllä. Koska mulla on niinku sukellamis vaikeuksia. Tai mun pitää aina nääs kiinni. Mä en pysty mennä tällä, en tiedä, kun normisti porukka menee, niin mun pitää aina mennä näin. Jos mä hyppään oikein tänne, mä pidän tässä kiinni ja voisin kyllä melkein tälleen. Koska silloin lapsena, kun meni niin kuin vettä näin, mä en tiedä, mitä se pitää niin kuin estää se. Koska se, on, niin kuin, se liittyy siihen. Ja sit valat on pelottanut mua, tai valat pelottaa, ne on tullut unissa, niin kun mä näen valaa, niin se aina pelottaa hirveesti. Onko se vaan, että se kuvaa vettä niin vahvasti, tai onko se alueella ollut valaita sitten, mihin mut on huutettu, niin siellä on yleisesti ollut varmaan valaita.
mietin sitä, miksi mun tapahtunut, että tuli heti, että mä oon tiennyt liikaa. Kertonut liikaa, väärin mielipiteessä. Mä oon ollut silloinkin semmoinen niin kuin järjestelmä vastaan. Mä oon päässyt kerran jo niin kuin pälkähästä aika helposti. Mä oon niin vähän vissiin on ruoskittu tai jotain, mutta niin kuin pienestä tai jotain. Sitten seuraava kerta ei mennytkään niin helposti. Mä en tiedä, jota mä näin, että sairaat juttu. Ehkä sen takia mä oon niin päättänyt, että mä oon mies tässä elämässä. Pääsin jotenkin helpommalle sitten näissä, jos kertoo asioita tai käy niitä vahvasti. Pääsinpä ainakin seuraava elämä sitten loppuun kesken. Tää vie kyllä jonkun verran energiaa, että mä en nyt jaksa ihan kaikki juurta käymään läpi tässä videolla kivellä, niin jos tulee vastaan jotain, mutta kyllä tää on niinku avannut juttuja, kun mä oon purkanut, niin ja plus se, kun ei ole juonut alkoholia nyt, niin huomaa, että oma äänikin on niinku muuttunut ja huumori on noussut ja pystyy vastaanottaa. Tuossa on sober-bileetkin, niin oli todella mukavat, kun en muista koskaan olisi viimeksi tanssinut selvinpäin. Niin siinä tanssin, niin sitä ennen koska viimeksi olisin, niin en tiedä. Varmaan never, jos se jotain koulutansseja ei lasketa. Niin. Näitä. Sitten oli naisi kohti oli ujous silloin niin kuin lapsena. Mut nykyään on aika hyvin päässyt näissä ja tuossa soberpartissakin niin oli kyllä mukavia, mutta siinäkin oli näitä, että mä en ole niin kuin kasti ollut se, joka lähtee iskeen vaan enemmän se, ketä vastaanottaa. Mutta siellä oli semmoista luontaista ihanaa, että niin kuin huomasin, että väli tuli pintaan niitä äänityksiä, mutta ne vaan niin kuin oli ja meni, tiedätkö sä? Ja sitten oli mukava katsella ja nauraa ihmisten kanssa yhdessä, sitä, niin kuin olla läsnä siinä, kun molemmat katsoo toisiaan, kun molemmat nauraa silleen, että tässä on hyvä tyyppi ja tälleen, niin oli siinä todella hyvä yhteys kyllä ja semmoista energiaa. Siinäkin oli vaikea vastauttaa ihan kaikkeen, mutta tai niin kuin, että olisi kiva lähteä sen, että hei, tässä mä oon ja haluatko sä mun numeron tai jotain, niin tiedätkö että kyllähän siihen pystyy, ei se niin vaikeaa ole nyt varsinkin, kun näitä muut on purettu. Oli hienoa. Siinäkin, kuinka paljon on edistynyt ja nyt on taas edistytty siitäkin. Että kyllä mä suosittelen tätä traumanpurkuprosessia, että tehkää samalla tavalla käyttäkää tuon 4 juttua. Voitte ottaa tuon listan ja katsoa, että okei, ykkönen tunnustaa tiedostaa, niin voitte silmät tunnustaa, mikä fiilis on tai mikä fiilis on jossain vaiheessa sun elämää välillä joku toistuva teema tai muuta, tai joku, että mikä ei vaan onnistu, niin miksi, mikä fiilis siihen liittyy. Sitten rupeatte käymään sitä traumaamaan silmät läpi kiinni. Te voitte välillä tehdä se lista jossain ylhäällä ja voitte välillä avata se, mikä se on kattava. Okei, sitten taas. Tälleen. Niin kirjoittakaa ylös paperille noin 4 kohtaa ja käykää itse läpi. Mä ehkä tein joskus jonkun ohjatun meditaatio siihen, mutta sitten mulla on aikaa muuta. Kiitos, että katsoitte videon ja saa tykätä, saa lahjoittaa, saa jakaa, mitä tahansa haluukaan tehdä sitten. Linkit löytyy videolta ja muuta, siellä on kaikkea mukavaa. Teitäkin löytyy, siellä on mukavia yrittite-sekoituksia. Siellä on vielä sellainen 6 setti nyt muuten myynnissä, missä on 6 teetä. Ja se on 4 hinnalla lähtee se, eli se on alennuksessa, reilussa alennuksessa. Niin niitä on vain 1, eli nopein vie sen selan. Se on tosiaan vielä siellä. Joo, ja on siellä muutakin, ei sitä ole pakko just sitä ostaa. Mut hei, eikä pakko tehdä elämässä yhtään mitään, mutta pulkaa teidän traumanne nyt. Ja...
Tälleen. Nautitaan elämästä. Morjens.